Morjesta ja hyvää päivää ja tervetuloa uuden videon pariin. Jos et ole vielä käynyt tilaamassa meidän kanavaa, niin käypähän tilaamassa, niin pysyt videoille mukana. Nyt lähdetään katsoa, että mitä tänään tehdään. Täällä Etelä-Suomessa ei tosiaan pääse vielä pilkille. Ei ole jäitä tullut, niin mä päätin lähteä testaamaan, miten tämmönen Alumacraft Jon Boat 1436 kulkee. Mulla on nyt tuolla perässä 10-heppanen tai 9.9 heppanen perämoottori, 4-tahtikone. Tää Alumacraft Jon Boat on 4,3 metriä pitkä, 1,4 metriä leveä ja painaa 61 kiloa. Ja mulla ei ole tosiaan tänään mitään kalavehkeitä eikä mitään mukana. Tänään vaan käydään testailemassa, että miten tää mun ensi kauden kulkupeli kulkee tuolla 9,9 heppasella koneella. Mulla on siellä nyt ainoastaan bensakanisteri, sitten sähköstartille akku ja keulassa on keulakone. Muuten toi käynnistysakkukaan ei olisi noin iso, mutta ei löytynyt hallilta pienempää. Nyt lasketaan Jon Boatti veteen ja katsotaan, miten tää kulkee. Nyt ollaan saatu vehkeet vesille ja moottorit käyntiin. Kyllä ainakin tällä 10-heppasella moottorilla niin on vielä nätis balanssissa tää vene. Mulla on täällä mukana vaan tää 100 ampeeri akku. Se painaa joku 25 kiloa ja sit tuolla parikymmenkiloinen keulis. Ei tosiaan yhtään peräroiku tai mitään muutakaan täällä 10-heppasella. 10-heppasella perämoottorilla. Lähdetään kattoo, mitä tää kulkee. Aika kevyesti lähtee kyllä liikenteeseen. Ei viitte ajaa tässä vielä kauhean lujaa, kun tässä taitaa olla joku nopeusrajoitus. Katsotaanko päästään tuohon meren puolelle. Kivasti tää kyllä menee. Mä luulen, että tää luulisi ainakin 30 kilsaa tunnissa menee. No niin, nyt päästi tähän meren puolelle, niin mä pistin tosta karttaselaimen päälle, niin nähdään, että paljon tää menee. Vähän 30 kilsaa tunnissa. Se on ihan riittävästi tälle veneelle. Nätisti kulkee. Se oli semmonen lyhyt testireissu. Kyllä mä ihan tyytyväinen oon tohon. Tähän koneeseen, mitä tää kulkee täällä 10-heppasella. On varmasti tosi mukava peli kesällä. Sitten toi kone on kuitenkin niin kevyt ja mulla on ne renkaat tuolla perässä, niin mä pystyn työntämään tää silti vielä paikkoihin, missä ei ole laskuramppeja tai mitään muutakaan. Pääsee samoihin paikkoihin kuin tuolla 1236. Liukuu tää lähti jo siinä
17-18 kilometri tuntivauhdeissa. Ihan hyvin. Huiput oli... Tuossa videolla oli 30 kilsaa, mutta mä sain tossa nyt jälkeenpäin vielä vähän ajelin, niin 32 kilometriä oli nopeus, minkä mä sain otettua tohon. Et mä luulen, että sitäkin saa ehkä vähän muutettua vielä jollain koneen asennolla tai potkurilla, mutta ei se mulla ole niin väli. Tää riittää kyllä ihan loistavasti tähän hommaan. Nyt pääsee järvillä ja merellä. Tekee siirtymät vähän nopeammin. Jos nyt seuraavaksi sit oltais pilkkivideossa, mä saatan lähteä tosta loppuviikosta Saimaalle. Et jos siinä lähdetään, niin sieltä tulee sit seuraavaksi video ja se on ahvenen pilkintä. Eipä mitään. Se oli tässä tällä kertaa. Meinaa vaihdekeppi karata. Muistakaa käydä tilaamassa meidän kanavan, niin pysytte videolla mukana. Ciao!